11 lähtö päättää nämä Toto 76 ravit ja myöskin Toto 76 pelin on Toto 0 päätös ja Troikka lähtö. Aldus lähtö, tähti divisioona karsintaa, ryhmää kylmäverisille 2100 metriä pois numero 11 Pertturi. Lopelva Toto 76 sista avdelingstruke numero 11 Pertturi. Lähtö on liikkeellä starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 5 Ekosan vauhdilla liikkeelle hakemaan kärkipaikkaa. Yksi Evartti yrittää vastata sille, mutta Ekosan kärkeen Evartti sen kannoille. Laukalla 6 Vihin Mahti. Vihin Mahti ulkoradoille. Näin Evartti jatkaa johtavan takana. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 3 Pirreus sisärataa kolmantena, neljäntenä 9 Iinan Maestro. Kaadutaan takaa suoralle toista rataa taivaltaa ensimmäisenä Iinan Maestron rinnalla 12 AT Eka päässyt hyvin takarivistä läpi. 8 Mökin tähti toisessa ulkona, 4 Kihisee kolmas ulkona, 4 sulkona, 7 Salaussa. Sisärataa viidentenä 2 Suelan tähti, avauspuolikas 23,5. Kova on menty. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin Toto 76 päätöksessä ja kärjessä jatkaa 5 Ekosan. Suosikki 1 Evartti, suuri sellainen suosikki on johtavana takana. 12 ATK kakkosuosikki johtavan rinnalle tulossa. Hylätään 6 Vihin Mahti, pitkä laukka hylätty numero 6. Toisessa ulkona jatkaa 8 Mökin tähti, 3 Pirreus, 3 sisällä, 9 Iinan Maestro, 4 sisällä, 3 ulkona, 4 Kihisee, 4 ulkona, 7 Salaus. Tämän takana 2 Suvelan tähti. Numero 6, Vihin Mahti on hylätty pitkästä laukasta. Hylätty numero 6. Laukalla numero 9, Iinan Maestro, ja kierros mennään aikaan 26,5. Hylätään 9, Iinan Maestro, Ilkka Korppi, pitkä laukka, hylätty numero 9. Kärjessä jatkaa 5 Ekosan, 1 Evartti seuraa, 12 ATK on johtavan tuntumassa toisella, 8 Mykin tähti toisessa ulkona, 3 Pireus, 3 sisällä ja tallikaarteesta on matkaa maaliin runsaat 800 metriä, 4 Kihisee jatkaa 3 ulkona, 4 sulkona, 7 Salaussa. Neljäntenä sisärataa 2 Suvelan tähti, viidentenä on puolestaan numero 6 Vihin Mahti, jonka juoksu on hylätty. Hylätty numero 6 Vihin Mahti. 9 Iinan Maestro on hylätty, juoksee porukana hännillä sisärataan pitkin ja takasuoraan mennään. Ja Ekosanin tahtiin mennään puolestaan kolmas puolikas ja se mennään aikaan 30,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 5 Ekosan jatkaa kärjessä. 12 AT Eka puolittain rinnalla, 1 Evartti on täysin vailla kiritilaa johtavan takana. Toisessa ulkona 8 Mökin tähti ei enää pidä kärki kolmikon tahtia. Näin 1 Evartti pääsee nostamaan toiseen ulos, kun 3,5 metriä matkaa maaliin. 5 Ekosan on johtanut koko matkan. Lyönyt kaasun pohjaan, kun Evartti on kääntänyt kiriin kolmannelle ja Evarttikin alkaa edetä vahvasti. Sisärataa tulee myös hyvin 3 Pireus ja vapautujan päälle myös 2 Suvelan tähti 12 AT Eka putoaa kärjen tahdista. 5 Ekosan on päässyt hieman karkuun numerolta 1 Evartti, mutta Evartti tulee vahvasti. 100 metriä runsaat matkaa maaliin. 5 Ekosan johtaa ja johtaa selvästi. 1 Evartti laukkaa, näin 2 Pireus on kakkosena. Ykköseksi 5 Ekosan. Yhdennessä tuosta lähdössä viimeinen puolikas aika on 23.0, sista femminometer 23.0. Ja Vartti koitti tietysti kaikkensa ja Antti Ojanperän rattailla pitäkseen teidät ulkopuolella. Millainen taisto se oli keulapaikasta? Ei, no kyllä mä aika helposti niin keulat sain kumminkin. Että täällä on aika kova pätkä on tällä hevosella. No yllättekö sitten, että Antti ei nostanut Evarttia siihen rinnalle vai jatkoi teidän takana? No... Se joskus ei niin hirveästi taistella se Evartti. Se varmaan sen takia halusi antaa selkäjouksun sille. Sitten siihen tuli AT Eka. Mikäs fiilis tuolla viimeisellä takasuoralla? Siellä alkoi Evartillekin väyloja vapautua. No tuolla viimeisessä kartassa mä ajattelin, että nyt on lähettävä karkku. Että se kun pääsee Evartti ulos, niin se saattaa tulla tosi lähellä. Jo vielä eilekin. Niin. Mutta kyllä se kummin helppo oli loppujen lopussa. Missä kohdin vedit korvat auki? Viimeisessä kartassa. Sielläpä sitten. No maali suora. Yhtä laskettelua. No se oli kyllä helppoa sitten. Ekosan on noussut ihan hirmuiseen kuntoon ja haastanut Rodu absoluuttista huippuakin tässä viime aikoina. Mitäs kommentoit nykyvireistä? No kyllä hevonen on ihan hyvällä mallilla, ei siinä mitään. Aika vaatimaton mies.
Niin tosin tänä päivänä ei ollut ei ollut polareita vastassa eikä köppistä, niin se oli helmo. Se on ihan totta. No mites jatketaan tästä viikko kerrallaan? No katsotaan huomisen aamuna, missä kunnossa hevosen jalat on ja siitä katsotaan, ajetaan kilpaa. Ja tarkoitus on koko talvi runtata menemään? No kyllä on. Onnea, Terho Rautiainen. Joo, kiitoksia. Ekosanna pyörii näissä. Ja näin voittajakehän saapunut 11 lähdön Toto 76 pelin päätöksen. Toto 4 päätöksen ja Troikka lähdön Aldus tähtidivisionan karsinan voittaja numero 5 Ekosan. Ohjeksissaan hevosen valmentaja Terho Rautiainen. Alpo ja Heli Malonen Leppävirralta omistavat ja Alpo Malinen on kasvattanut. Voittotulos tänään 27-3 ja Ekosankin avaa tämän ravivuoden 2018 tyylikkäällä keula voitolla tässä Toto 76 ravien päätös lähdössä. Oikein paljon onnea. Ja Ekosania ja Terho Rautiaista ja muutenkin hevosen taustavoimia on onnittelemassa Alduksesta Esa ja Sari Pussinen sekä Heli Peltonen. Ja näin Ekosannon lähtee vielä kunnia kierrokselle. Viime kaudella Ekosan nappasi 23 starttiin 7 voittoa ja kyllä tämäkin kausi hienolla tavalla käynnistyy upealla keolla voitolla Aldus tähtidivisioonan karsinnassa tuloksella 27-3. Tulehdustelärässä 11 kuuluu 5 Ekosan, 3 Pireus, 2 Suvelan tähti, Fem Tre Tvo, Onyx Fjordeni Mo. Ja sitten Toto tuloksiin. Voittaja oli 5 Ekosan Terho Rautiainen, kerroin 10.09. Siellä kertoimet 3.04, 4.65 ja 6.91. Kaksaren kerroin 41.96. Troikassa kerrointa 526.15.